Liekoillinen 5, Vilsanti plus 8, pohjoinen 4, 50 kilometriä. Gotska Sandön plus 4, itä 2, selkeää 50. Rajakari plus 9, länsi 2, Fagerholm plus 9, eteläkaakko 2, Kumlinge plus 7, pohjoinen 2, selkeää 20. Nyham, Selgrund plus 2, etelä 2, selkeää 50. Bredsärkin tiedot puuttuvat. Strömmingsbordan plus 2, etelä 5, Valassaaret plus 2, etelä lounas 6, Kallan plus 2, lounas 4, Tankkar plus 3, länsi lounas 3, selkeää 50, Ulkokalla. Oulu Vihreäsaari plus 3, luode 2, 20 kilometriä, Marjaniemi plus 4, pohjoisluode 1, selkeää 20, Kemi 1 plus 5, eteläkaakko 2 ja Ajoksessa lämmintä 5 astetta, tuuli lännestä 1 metri sekunnissa, selkeää ja näkyvyyttä 39 kilometriä. Meriveden korkeudet tänään kello 18 teoreettisen keskiveden suhteen. Kemi miinus 25 senttimetriä, Oulu miinus 24.